Podcast. No niin, tervetuloa hyvä kuulija jälleen Renttaaja-podcastin pariin. Minä olen juontaja Simo Vilhunen ja tällä kertaa meillä on kyseessä niin sanottu legendakategoria. Nimittäin Juhani Perälä, Rentan Länsi-Suomen aluepäällikkö, on tehnyt pitkän uran konevuokrauksen parissa ja pikkuhiljaa urakka tulossa päätökseen, eli eläkepäivät siintää edessä. Mutta sitä ennen on hyvä paikka ottaa Juhanilta vähän ajatuksia talteen. Nimittäin on varmasti sellaisia asioita, joita pitkän uran varrelta voidaan oppia. Ei muuta kuin tervetuloa mukaan Renttaaja-podcastiin, Juhani. Kiitoksia. Niin, sä oot ilmeisesti siellä Ylläksellä vähän niin kuin hiihtohommissa tällä hetkellä. Levillä, mutta pohjoisessa kuitenkin. Kyllä. Aloitetaan siitä, että kerro kuuntelijoille vähän, että kuka olet. Voit kertoa omista tehtävistä renta-aikakaudella ja lähdetään siitä sitten purkamaan sun pitkää uraa. Joo, mä oon tosiaan Perälä Juhani ja rentalla ollut rentan voisi olla lähes alusta asti mukana pystyttämässä tätä hienoa kasvutarinaa, mikä tässä on lähtenyt liikkeelle hyvään vauhtiin. Ja on tosiaan toiminut rentalla oli 3 aluetta alkuvaiheessa, eli yhden alueen, eli Länsi-Suomen alueen aluepäällikkönä. Ja sinne on tässä ensimmäisien vuosien aikana pystytetty 10 toimipistettä, voisi sanoa nollasta, kaikki on lähtenyt liikkeelle, eli vuokrattu kiinteistöt ja palkattu henkilökunta ja täytetty hallit koneilla ja laitteilla ja pantu hommaa niin kuin pyörimään. Aika nopeassa aikataulussa ja isoksi on kasvanut rentallakin toiminta. Miltä se tuntuu niin kuin tässä vaiheessa? Niin kuin tuossa jo totesin, niin onhan tämä ollut tosiaan vauhdikasta ja saatu tosiaan paremmin kasvamaan kuin alun perin edes suunniteltiin. Eli vuokraukselle on kysyntää tällä hetkellä näköjään ja sanotaan näin, että kivasti on päästy markkinaan mukaan ja saatu asiakkaita palveltua, että 10 toimipisteen verkostolla tässä on hommaa viety eteenpäin. Kyllä. Ennen kuin lähdetään käymään uraa läpi, niin kerro vähän, että mitä muuta tulee elämässä tehtyä kuin konevuokrausta, että mitä tykkäät vapaa-ajalla touhuilla? No mä oon aina ollut tämmöinen niin sanotusti suorittavan työn tekijä määrätyllä lailla, eli en kulje kuntosalilla, mutta saatan joskus käydä pyörälenkillä tai kävelylenkillä. Talvella tulee kyllä hiihdettyä aika paljonkin ja sitä varten tänne pohjoisenkin aikana tämmöinen tukikohta hankittu, että on sitten varsinkin eläkepäivinä aikaa, että tässä nyt on kerinnyt jo pari viikkoa täällä olla hiihtelemässä ja kelit on ollut semmoiset vähän nihkeä pakkaskelit, mutta kilometrejä on tullut ihan kivasti, että se on se yksi asia. No sitten sanotaan tässä muuten elämän aikana, niin perhe on tietysti tullut perustettua ja 3 poikaa on saatu maailmalle ja on tullut, sanotaan tämmöinen niin kuin tekevään suuntaan, kun on juttuja, niin pari omakotitaloa rakentanut ja yhden mökin, että siinä ne vapaa-ajat on kulunut näiden projektien tiimoilta hyvin pitkälle monta kertaa. Ja tietysti kun on omakotitalo, niin siinä on aina tekemistä. Että. Kyllä. Eli työkaluja on tullut pideltyä käsissä ihan riittävästi. Kerrotko vähän siitä, että missä sulla on juuret? Missä sä oot viettänyt sun lapsuuden? Juuret on Etelä-Pohjanmaalla Nurmon Kouran kylässä pienviljelijäperheen nuori lapsi, 3 lasta vanhemmilla ja kyllä kai se nuoruudessa oli se haave maanviljelijä jossakin vaiheessa pikkupoikana, mutta jossakin vaiheessa siinä sitten rupesi maailmaa seuraamaan, kävi vähän koulua, ammattikoulua ja teknistä koulua, niin totesi, että ehkä se ei olekaan se juttu, mitä pystyy järkevästi tekemään ja tuli valittua sitten kuitenkin työura maatalouden ulkopuolelta, että tietysti sillä lailla, että vieläkin metsähommia tulee tehtyä ja tällaisia, että vieläkin juuret jollakin lailla on siellä kiinni, mutta kuitenkin, että kyllähän se elämäntehtävä on jossakin muualla ollut täysin kuin pelkästään maataloudessa. Että. Oliko teillä siellä maatilalla, niin minkälaista konekalustoa vai miten hommat toimi silloin sun lapsuuden aikaa? Sanotaan, että tietysti alkuvaiheessahan ei ollut paljon muuta kuin raktori ja aurat ja ees, mutta kyllä isä sitten niitä koneita hankki, että oli sitten tuorirehusilippurit, peräkärryt ja puimurit ja
niin edelleen kaivinkonekin jossakin vaiheessa, että kyllä koneiden kanssa on tullut ihan sanotaan 5-vuotiaan asti värkättyä ja oltua aina kiinnostukset aina pukille mennyt, kun jos on vaan päässyt. Että Sulla isä tavallaan vähän niin kuin tutustuttanut siihen maailmaan ilmeisesti sitten. No kyllä, ja sitten täytyy niin kuin antaa tunnustusta hänelle, että hän luotti ja uskalti antaa touhata nuorten koneiden kanssa, että kun tiedän tapauksia taas sitten, että pojat ei saanut edes sattua traktoriin, kun meillä taas sitten oli niin päin, että jos mies halusi mennä, niin sen kun meitä kokeilemaan ja tappelet itse sitten, kun olet kiinni jäänyt, niin poiskin sieltä, että niin kantapään kautta saa ihan rauhassa opetella. Että. Niin, eli annettiin niin kuin sitä luottoa, vähän niin kuin rentallakin on tapana. Kyllä, kyllä. No miten sitten niin kuin konevuokraus ammattina? Kerrotko tarinaa siitä, että miten sitten lopulta päädyit niin kuin niihin hommiin, vai teitkö jotakin muuta työuran alussa? No, kyllä mä tein ensin työuran alussa jotakin muutakin. Olenhan mä ollut vähän aikaa taksikuskina, paikallinen taksikuski joskus pyysi apuihin muutamaksi kuukaudeksi, ja Kouran sahallakin on ollut pyöräkurma ja kuljettajana, sekin tultiin joskus kotoa hakemaan, että sä oot päässyt armeijasta, tututko hommiin ja tällaisia. No okei, teknisen koulun jälkeen, kun valmistuin koneteknikoksi, niin menin tämmöiselle konepajalle kuin Semtu Oylle töihin koulusta. Kun valmistuin, niin kävelin sisään ja kysyin, että kuka täällä on vastaan työhönotosta, ja pääsin saman tien hitsariksi, ja olin kama puolisen vuotta hitsarina, niin sitten kun mulla oli toinen tekninen koulutustausta, niin siirryin asennustyöjohtajaksi. Rakennettiin siihen aikaan aika lailla näitä turvevoimalaitoksia Suomeen, mikä nyt on sitten tuntuu olevan tällä hetkellä pahinta tavaraa, mitä ikinä olla voikaan maapallolla. Niitä tehtiin Koskenkorvalle ja Seinäjoelle ja Pieksämäelle ja Veitsiloton, Kemiin ja niin edelleen, eli ympäri Suomea. Niin siinä oli asennustyöjohtajana, kun rakennettiin teulomorakennuksia ja vastaanottoasemia ja kaikkea tällaista. Ja sitten sanotaan, että ensimmäinen lapsi syntyi, niin silloin olisi ollut koko vuoden keikka Kemijärvelle, niin silloin mä sitten ilmoitin, että minä en nyt sinne lähde, että minun täytyy löytää muita hommia katsella, jos mä, niin kun tästä omasta pääsee eroon, niin siinä vaiheessa mä sitten häiriännyin myyntiin ja tälle puolelle, eli siirryin sitten Semtulla myyntiin ja tarjouslaskentaan. Ja kerkisin minä 5,5 vuotta olla Semtulla sitten kaiken kaikkiaan, ennen kuin sitten siirryin tänne vuokraamoalalle, eli A-elementti rakennusmiehelle sitten hain ja pääsin alueen myyjäksi. Kerro vähän, että minkälaista se oli se, niin kuin se rakennus- ja vuokrakalusto, että meikäläinen on itse syntynyt 86, niin oma perspektiivi on vähän niin kuin nykyaikaisempi, niin kiinnostaa, että minkälaisen kaluston kanssa sitä pelattiin. No joo, siinä alkuvaiheessa 86 lokakuussa kun menin, niin ensimmäiset 3 kuukautta oli niin, että mä ajattelin, että mä saan potkut saman tien, että pakkasta oli suunnilleen 30 astetta, voisi ajatella sitä marraskuun alusta asti sinne 87 tammi-helmikuulle asti. Yksikään työmaa niin sanotusti ei ollut oikeastaan käynnissä, koska oli niin kova pakkaset, että ei niitä voitu rakentaa. Mestarit istui työmaakopeissa ja yritti kuluttaa aikaa ja työntekijöitä ei ollut. Mä aloitin ja rupesin kiertelemään työmaita ja kauppaamaan kalustoa, joka sinänsä vielä siihen aikaan niin sitä ei ollut Pohjanmaalla, vaan se tuli Helsingistä tai Etelä-Suomesta kaikki kalusto silloin, mitä vuokrattua saatiin. Ja kiesin 3 kuukautta tosiaan siinä sitten ja on pelikortteja, A-elementtirakennusmiehen pelikortteja mestareille. Ja mestarit jäljistäpäin joku kiitteli, että pelastit heidän koko talven, että kun he menisivät ihan puutua, että mitä he oikein täällä tekisi, niin hehän pelasi korttia lopputalven siinä sitten, kun he ei ollut mitään muuta tekemistä. Oliko se niin kuin siitä kiinni, että koneet ei pelannut vai että oli niin kylmä, että ei pystynyt alkaa hommiin siellä? Tai maa oli jäässä? Tai mistä se niin kuin oli kyse? Katsokkaillahan työmailla on se ulkotöille se pakkara ja se 20 astetta oli jo silloin. Ja eikä se, kun sitten enää 30 asteen pakkasessa valuhommat ja tällaiset, ei ne oikeastaan onnistu enääkään mitenkään järkevästi. Niin ne oli tosiaan sen takia, että se oli tosi ankara talvi silloin, että mutta ei se sitten
käynyt uran päälle, että siitä se sitten lähti liikkeelle eteenpäin. Ja kyllähän se alkuvaiheessa oli, vuokrattiin erilaisia betonimuotteja, oli KLH-ta ja Visaformia ja Hakiformia ja niin edelleen, tuentakalustoja oli Missepekkiä ja niin edelleen. Telineenä oli siihen aikaan vielä Hakiteline hyvin pitkälle, vaikka siihen aikaan joskus joku mestari jo sanoi, että säkin vuokraat tätä museoviraston suojelemaan Hakia, että muitakin telineitä on jo olemassa, että näin se maailma meni. Ja sitten ehkä uutuutena siihen aikaan oli ensimmäisiä tasolaasereita tuli markkinoille siihen sille paikkeille. Ja nehän oli sitten hinnaltaan ihan jotakin muuta, mitä ne tänä päivänä on. Eli ulkomuistissa sanottuna makso Spectrafysiksen tasolaaseri niin 27 000 markkaa. Ja suunnilleen taisi oma kuukausipalkka olla silloin joku 3000-4000 markkaa. Et siitä voi päätellä, että minkälainen investointi se on ollut rakentajille siihen aikaan ensimmäiset tasolaaserit. Kyllä, kyllä. No miten sitten niinku tämmöinen viestintäteknologia, että kun nykypäivänä on kaiken maailman applikaatiota, sähköpostit pimpottaa ja muuta tämmöistä, niin minkälaista se oli niinku myyjän näkökulmasta se yhteydenpito? No, mulla oli jo sitten autossa silloin kun on mennyt, niin sinne autoon oli ollut asennettuna se edellisellä myyjällä, niin tämmöinen Nokian NMT-nelipuolikas. Ja sehän oli taas tämmöinen hieno laite, eli saa 900 sen perälaatikosta, se vei yhden kolmasosan se kojelaite, ja se tietysti oli kiinteästi autossa kiinni. Eli jos se sitten soi ja sä olit 100 metrin päässä autosta, niin sulla oli kyllä piippari lonkalla, mutta ei niin kovaa sprinteriä tahtonut olla, että olisi kerinnyt vastaamaan siihen puhelin, ennen kuin joku lopetti. Ja sitten kun menit autoon, niin keltainen valo vilikkui, mutta et tiedä kuka soitti. Että ei muuta kuin odottamaan uutta soittoa. Kyllä, kyllä. Vaati vähän erilaista kärsivällisyyttä kenties siihen aikaan. Kyllä, joo. Ja sanotaan sitten muutenhan. Kirjoitettiin tietysti tarjouksia kirjoituskoneella ja telefaksi oli sitten siihen aikaan jo tullut. Se tuli oikeastaan Semtun aikana ja pilasi koko systeemit mun mielestä koko telefaksi. Et sitten sen jälkeen semmoinen niin kuin postin tuoma viive, niin se poistui kokonaan hommista ja sitten sen jälkeen on ollut aina kiire. Vertaile vähän sitä, että miten hommat meni ennen telefaksia ja sitten sen jälkeen, kun sä sanoit, että se pilasi hommat, niin perustele vähän. No jos sanotaan näin, että esimerkiksi siellä Semtu-aikana niin tehtiin Kostamukseen, Svetogorskiin, kun ne tehtiin näitä sellutehtaa tuonne Venäjän puolelle, niin erittäin paljon kauppaa, tehtiin näitä betonielementtien tartuntaelimiä, mitä mä sitten tarjoin laskin ja tein tarjouksia niistä, niin siinä voi aina pikkusen lainausmerkeissä puhua laveriltua totuuttakin ja sanoa, että ei se ole posti vielä tuonut niitä kuvia. Jos oli kiire, niin sai sanoa päivän lisäaikaa, kun voi sanoa, että ei ole kuvat tullut, vaikka se iso laatikko saattoi siinä jo vieressä ollakin. Mutta sen jälkeen, kun telefaksi tuli, niin sehän tuli penille minuutissa tai kahdessa sitten sieltä jostakin, niin ei päässyt enää sanomaan, että en mä pysty sitä nyt laskemaan, kun ei mulla ole kuvaa siitä. Eli pelivarat syötiin siinä. Pelivarat syötiin siinä sitten, että kun se oli nimenomaan niin, että eihän se posti kulki, sanotaan näin, paremmin se kulki kuin tänä päivänä, mutta kuitenkin sillä lailla, että siinä saattoi olla, että joku sen lähetti Kuolupiosta jostakin Lujan Siilinjärven tehtaalta kuvapaketin tulemaan, niin se saattoi 2-3 päivää tulla ennen kuin se tuli. Se niin kuin muuttui sen jälkeen sitten, kun se rupesi telefaksilla, saatiin sitten osakopioita, että tämän näköisiä osia, mitä nämä maksaa, niin se pitää aika nopeasti pystyä laskemaan se hinta sitten, että se maksaa sen verran, tehdäänkö vai eikö tehdä. Tuli kiirettä ja ressiä lisää sitten. No määrätty lailla joo. Homma nopeutuu aika lailla. Kyllä, kyllä. Mites niin kuin työturvallisuuden näkökulmasta, että maailma on mennyt siinä suhteessa ainakin jonkin verran eteenpäin, että itsekin kuullut kaikenlaisia kurjia tarinoita. Mikä se oli se niin kuin kulttuuri siihen maailman aikaan? Työmailla. Onko sun mielestä edistystä tapahtunut? No onhan sitä tapahtunut onneksi tosi paljon, että kyllähän sitä, ne telineet oli erittäin vajavaisia ja aina ollut telineitä, käveltiin teräspalakkien päällä ilman mitään turvasysteemeitä ja niin edelleen, että kyllä tämä niin kuin on oikeaan suuntaan mennyt, kyllähän se on se tärkein tavoite on se, että jokainen ihminen pääsee illalla terveenä kotiin taas työpaikalta, että
Ja sanotaan sitten, niin kuin vaikka nyt mikä viimeisimpänä ehkä tuolla työmailla on tullut, ei niinkään puhuta telineistä tai tällaisesta, vaan tuo pölyhallinnan ja tämän puolen työturvallisuusasia, että siihen on ruvettu kiinnittämään huomiota, että työmaailmassa ei saisi olla sitä pölyä, että illalla kun niistää, niin on nenäliina harmaana, vaan se pitäisi olla se työntekijänkin hengittämä ilma puhdasta. Ja normithan on tainnut olla jo voimassa 6-7 vuotta, vähän enemmänkin, ja nyt oikeastaan viimeisenä parina kolmena vuonna, että voisi sanoa, että on päästy asiassa eteenpäin, että ehkä niin kuin avimiehilläkin, jotka näitä sitten valvoo, niin alkaa olla semmoisia laitteistoja ja systeemeitä, että ne pystyy sitä valvomaan tätä puolta työturvallisuudessa. Kyllä, ainahan se, niin kuin, että laitteita on tietenkin ollut olemassa, mutta se vaatii sitten niin kuin sitä ymmärrystä ja sitten oikeanlaista asennetta, että ne asiat tulee niin kuin tehtyä järkevän mukaan, eikä lähdetä oikomaan tai ei tule semmoista niin kuin välinpitämättömyyttä, että niin kuin itsekin monesti kuuluu, että kyllähän se nyt pölisee, kun jotakin tehdään, mutta se on sitten terveyden ja sitten toki niin kuin kustannusten aikataulujenkin kannalta, että vaikeampi se on siivota sitten, kun olet ne pölyt päästänyt vaikka jonnekin remonttihuoneistoon, niin ympäriinsä kuin se, että ottaa sitten talteen siinä, mutta kyllä, juuri näin. Ja se on minusta lähtenyt hyvään suuntaan liikkeelle, eli pyydetään pölyhallintasuunnitelmia jo etukäteen ja niin edelleen, että nykyään niihin kiinnitetään tosi hienosti huomiota. No, tuleeko semmoista mieleen, että mikä olisi ollut jotain semmoista vanhaa hyvää perinnettä? Mainitsitkin tuosta toki noista aikatauluista, mutta semmoista, mikä on vähän unohtunut tällä rakennusalalla, että mitä olisi niinku, mikä on sääli, että jäänyt tavallaan enemmän tai vähemmän historiaa. Ehkä voisi sanoa just se semmoinen niin kuin aikataulutukset, että tämmöiset, että ehkä pitäisi ehkä enemmän arvostaa sitä muidenkin työtä kuin sitä omaa. Eli otetaan se, niin kuin sanotaan näin, että ennen vanha kokenut mestari, niin se siihen tarkalleen, että viikon päästä tehdään kattoa, ja kun tarvitaan katolle räystäskaiteita, niin ne tilattiin viikkoa ennemmin. Eikä niin kuin nykyään tahtoo olla niin, että aiepas vaan, huomenna ruvetaan nostamaan katto tuolle ja meillä on kaiteita sinne vielä, niin soitetaan kello 15 iltapäivällä. Tämä tarvitsee huomenna aamulla kello 7, niin 70 kattokaidetta, että saadaan ristikot paikallensa. Niin tämmöinen on niin kuin mun mielestä muuttunut niin, että se semmoinen ennakointi ja suunnitelmallisuus jotenkin, vaikka on kuinka hienoja tietokoneohjelmia ja aikataulutuksia, niin jotenkin se niin kuin on mennyt huonompaan suuntaan. Niin, onko se siitä, että niin kuin liikaa tukeudutaan tuohon tavallaan teknologiaan ja ehkä pikkuhiljaa sitten niin kuin se työkulttuurikin on ikään kuin askel askeleelta lipsunut siihen, että odotetaan, että kaikki tapahtuu saman tien? Jotakin tällaista siinä on tapahtunut ja tosiaan, että erittäin monta esimerkkiä, vaikka vielä viime loppuvuodesta, niin kello 3 iltapäivällä soitetaan, että mä tarvitsen tosiaan 7 aamulla kuukulukijan tuonne tontille ja kuukulukija painaa 16 tonnia. No, kuukulukija saattaa olla siinä vuokraamon pihassa, mutta mistä sä otat sen lavetin siihen, joka sen vie sitten, koska ei niitä lavetteja ole odottamassa siinä niin kuin pihassa jonossa, että niin jos joku sattuu soittamaan, niin sitten se lähtee liikkeelle. Onko se tavallaan, onko siinä mitään sellaista, että kun silloin tällä puhutaan tämmöisestä niin kuin ylipalvelemisesta, että asiakkaat niin kuin opetetaan tavallaan liian hyvälle jossakin asioissa, että kun joustetaan ja hoidetaan kiireellisesti hommat ja niin pikkuhiljaa ne odotuksetkin sitten menee niin kuin ihan mahdottoman puolelle. Kyllä siinä varmasti juuri tällaista on, niitä on palveltu hyvin, kyllä on monta kertaa työmaalla tuolla naurettu, että me ollaan nopeampia kuin palokunta, että se nostin saattaa olla tosiaan, kun nyt soitetaan, niin se on puolen tunnin päästä siinä lähityömaalla, eli on opetettu, koko ala opettanut tosiaan asiakkaat sille, että ne saa tosi hyvää palvelua ja sen takia se saattaa olla osittain, että on tosiaan menty siihen, että ei sitten niin kuin varmista tästä asiaa riittävän vajoissa. Okei, siinä on tietysti iso ero ihmisissä, toiset hoitaa asiansa ja niin edelleen ja sitten taas toisilla työmailla se on niin, että se on se kiire aina ja toisilla taas ei ole ikinä mitään kiirettä, että ne soittaa, että hän tarvitsisi sen 3 päivän päästä ja jos ei niin ilmoita, niin me pystytään järjestämään, että se riittää 4 päivää tai niin edelleen. Mutta se on tosiaan
siinä on semmoista, niin kuin sanoisin, että jopa tärkeämpää olisi tuo aikatauluttaminen, niin saataisiin niitä kuljetushintojakin saataisiin pienemmäksi, kun niitä pystyttäisiin järjestelemään pikkusen pitemmällä aikajänteellä. Ja joskus tuntuu, että tavaraa kuljetetaan edestakaisin ja se rahti maksaa 300 € ja se tavaran vuokra on maksanut kyseiseltä ajalta 40. Niin. Eli niin kuin se on kahden kauppaa kuitenkin aina, että tuollaisella hyvällä suunnittelulla, niin siinähän säästettäisiin rahaa ja toki niin kuin myös sitten nykypäivänä tärkeää se, että tehdään niin kuin ympäristönkin kannalta järkeviä valintoja. Että. Kyllä. No jatketaan tavallaan sun tarinaa, niin kerro mihin matka vei sitten ensimmäisen konevuokrauskeissin, tai miten sulla niin kuin hommat jatku siitä eteenpäin? No siellähän mä kerkisin olla ensimmäisessä yhtiössä lähes 30 vuotta, 29 vuotta suunnilleen, ja sitten mulle tuli puhelu, jossa kysyttiin, että kiinnostaisiko mua lähteä vielä niin kuin nollasta liikkeelle ja pystytään uutta yhtiöä, ja ajattelutauko ei ollut hirveän pitkä, kun totesin, että joo, kyllä mua voisi kiinnostaa, ja sitten siirryin rentalle, ja tosiaan lähdettiin pystyttämään sitten tätä rentaa 2016 vuoden keväällä sitten katsomaan, että miten nämä hommat etenee, ja tosiaan sanotaan 16 vuoden aikana muistaakseni saatiin 5 toimipistettä auki, ja siitä sitten eteenpäin rakenneltiin niin, että tuossa nyt sitten niitä oli jo 18 vuoden alussa sitten oli pystyssä 10 kappaletta, että tässä Länsi-Suomessa. Minkälaiset motivaatiot sulla oli lähteä siihen uuteen hommaan, että oliko jotain semmoisia asioita, mitkä erityisesti sinun näkökulmasta niin oli semmoisia, että mitä konevuokrauksen alalla pystyttiin tekemään vielä paremmin? No motivaationa varmaan oli se, että ei morkata entisiä työnantajia, mutta ehkä kuitenkin homma oli mennyt vähän liian, niin kuin, miten sanois, väärin sanoa keskusjohtoiseksi, mutta vähän semmoiseksi, että se oma päätäntävalta, se ei niin kuin enää vaikuttanut mihinkään, ei näki niin kuin päivittäin, että mennään mettään. Jos nyt heitän jonkun semmoisen karkean esimerkin, että joku konsultti edellisessä yhtiössä rupesi neuvomaan, että Tukholmassa on tehty näin, että teidänkin pitää ruveta tekemään näin. Ja sitten meidän kumminkin olosuhteet on täysin erilaiset. Meillä on oli siihen aikaan joku diileri jossakin pienessä pohjalaiskylässä, sanotaan, jossa on 8000 asukasta. Niin kyllä se toimintamalli pitää olla täysin erilainen siinä 8000 asukkaan kylässä kuin 2 miljoonan asukkaan Tukholman seudussa. Ei se vaan niin kuin toimi samalla lailla. Ja kyllä. Se lakkasi tämmöinen menemästä eteenpäin, niin nyt kun sitten pääsee siihen, että saa niin kuin itse ruveta rakentamaan paikkakuntakohtaisesti vähän niin kuin paikkakunnalla toimitaan, niin se oli kiinnosti. Eli se, mitä tavallaan rentallakin konserninjohtaja on monessa kohtaa painottanut, että se paikallisuus ja kyllä, paikallinen kyllä. Päätöksenteko, se oli avainhomma. Se oli se avainhomma suunnilleen siihen, ja niin voi sanoa niin, että sitten tietysti pieni ja siinä vaiheessa pieni yhtiö, eikä tietysti nyt vieläkään hirvittävän suuri ole, mutta valtavasti kasvanut, niin sen päätöksenteon nopeus sitten. Että jos jotakin asioita oli sitten päätettävänä, niin se oli yksi puhelinsoitto, niin asia ratkesi, mitä tehdään. Tehdäänkö, eikö vai joko tehdään. Eikä niin, että jos edellisessä elämässä joutui jotakin asioita kysymään, niin saattoi mennä 3 kuukautta, kun tuli vastaus, ja homma oli mennyt jo 1 000 000 kertaa sitten ohitteen. Miten hyvin se on sun mielestä tavallaan säilynyt tässä niin kuin rentan kasvuvuosien aikana, että on tullut uusia maita ja on tullut uusia toimipisteitä ja muutenkin meininki muuttunut, niin onko se säilynyt se hyvä ajatus ja kulttuuri sieltä alusta lähtien? Niin? Kyllä se on mun mielestä säilynyt todella hyvin, että sanotaan näin, että hyvin pitkälle pystytään tekemään nopeita päätöksiä edelleenkin ja itsenäisesti ei niitä tarvitse koko ajan joltakin kysellä, että mitä mä nyt teen, vaan saadaan tehdä aika lailla omia ratkaisuja. Totta kai on budjetit ja systeemit, mitä pyritään noudattamaan, mutta niiden raamien sisällä, mitkä on sovittu, niin homma on todella joustavaa ja nopeata toimintaa. Miten sä niin kuin aluepäällikkönä tavallaan, minkälainen rooli sulla on tukea niitä sun omia alaisia? Minkälaisia asioita sä pidät vaikka tärkeänä siinä, että miten asioita tehdään niin kuin johtamisen näkökulmasta?
No mä oon yrittänyt, mulla aikoinaan, silloin kauan aikaa sitten, joka alalle palkkasi, oli semmoinen ihminen, joka sanoi sen niin, että hän pyrkii tekemään itsensä tarpeettomaksi. Mä oon yrittänyt noudattaa vähän samanlaista johtamismallia, että yrittänyt niin kun keskustella ja opettaa niin kun kavereita niin, ja toimipisteen esimiehiä, kun alueen myyntipäälliköitä, niin miettimään itse sitä asioita ja tekemään ne omat ratkaisunsa. Eli ei niin, että jokaisesta pitää joltakin kysyä, vaan opettaa niin kun itse ajattelemaan, koska kyllä ihmisillä, isolla osalla ihmisiä on erittäin järkeviä ratkaisuja, joita ne saa itse tehdä. Ja minusta näin se on onnistunut. Mä oon yrittänyt tosiaan antaa hyvinkin vapaita käsiä. Aina on keskusteltu asioista, mutta kuitenkin se, että kaikki saa niin kuin vapaan kädet vähän niin kuin toimia. Ja minusta homma on mennyt sillä lailla hienosti eteenpäin. Eikö se ole myöskin niin kuin tavallaan motivoivaa sille ihmiselle, että se tavallaan lisää sitä työn iloa? Tai ainakin itse ajattelen tällä lailla, että kun saa tehdä päätöksiä omista asioista ja kaikesta ei tarvitse niin kuin yläpuolelta aina lähteä kysymään, niin se on mielekkäämpääkin se työ. Mitä sä ajattelet? No kyllä, näin minä itse olen ainakin itse kokenut aikoinaan, kun on näissä hommissa ollut, ja sen takia ehkä se sitten, se joskus tämä siirros sitten tuli tehtyäkin, kun siitä se osa oli niin kuin vähän viety pois siitä hommasta, niin oli helppo lähteä taas uudestaan rakentamaan siihen, että se motivoi nimenomaan, kun saat itse ratkaista asioita ja saada niitä eteenpäin. No semmoinen asia mulla tulee kans mieleen kysyä tässä, että kun nyt tätä kun nauhoitetaan, niin uutisissa on jatkuvasti Venäjän hyökkäys Ukrainaa ja meillä on ollut montakin muuta kriisiä tässä viime vuosina, mutta sulla on niin pitkä ura, että sä oot nähnyt näitä kriisejä ennenkin ja maailmassa tapahtunut mullistuksia, niin miten sä oot itse yksittäisenä ihmisenä käsitellyt tämmöisiä kriisejä? Oletko sinä oppinut niistä jotain tai olisiko sulla jotain niin kuin neuvoa tavallaan, että miten ihmisen kannattaa toimia, kun tämmöisiä muutoksia tapahtuu? No joo, onhan tässä ollut, jos mietitään vaikkapa edellinenkin idästä vähän aiheutunut kuitenkin, niin toi Neuvostoliiton hajoaminen aiheutti määrätyt kriisissä 90-luvun alussa ja Suomessa idän kauppa romahti ja ihmisiltä valuuttalainat rankesi päälle ja tuli konkursseja ja niin edelleen. Ja silloin olin jo alalla ja sehän oli semmoinen potku tälle alalle esimerkiksi, että jos semmoiset yhtiöt, jotka oli tämän alan tämmöisen Grand Old Manin, eli Norvion Erikin keräämänä, tehnyt joskus 90-luvun vuonna liikevaihtoa noin 500 miljoonaa markkaa. Niin sitten ne yhtiöt, kun ne oli niputettuna, niin muistaakseni nämä yhtiöt teki yhteensä sitten vuonna 1992 niin 62 miljoonaa markkaa liikevaihtoa. Nämä nyt ei ole ihan eksakteja nämä luvut, mutta sinne näin suuruusluokan on oikein. Eli alalta lähti melkein 90% alasta pois. Ja siitäkin on selvitty sitten kuitenkin. Tehtiin talakoilla niin sanotusti töitä, tehtiin 5 päivästä viikkoon, 4 päiväisen palkalla lähes vuosi. Koneita ei ostettu mitään, vaan yritettiin joka 2 viikon jaksoissa saada myytyä niin paljon vuokraa ja koneita ulos jopa pois, että saadaan palkat maksuun. Ja koneita kun korjattiin, niin 2 koneesta saatettiin tehdä 1 kone, kun ei varaosia ostettu, vaan koottiin näin ja niin edelleen. Sitten on lähdetty aika syvältä silloinkin liikkeelle ja kuitenkin, kyllähän se silloin näytti synkältä, ja mutta ylöspäin päästiin. No seuraava notkohan taisi olla sitten toi 2008-2009 tämä valuuttakriisi. No silloin ei käyty näin syvällä, mutta melkoinen notkahdus tuli siinäkin. Ja siitäkin on selvitty. Ja kyllä mä sanoisin, että toivottavasti nyt vielähän me emme tiedä, mitä tästä tapahtuu, tästä, mitä nyt just sanoit tuosta idän toiminnasta, mutta toivotaan nyt, että se kumminkin jäisi tuonne Ukrainan seudulle, eikä se laajenisi pidemmälle sieltä sitten, ettei tosiaan se vielä, kyllähän tietysti tänä aamuna katsoi pörssikursseja ja niin edelleen, niin onhan sieltä sijoittajilta sun muilta niin aika paljon euroja rapissu osakkeista pois, että aika syvä notko tästä nyt tulee. Joo, meininki on hurjaa ja meidän on varmaan turha tehdä ennustuksia siitä, että mihin hommat etenee ja miten siinä tulee käymään, mutta miten sitten niin kuin tavallaan henkisellä puolella, miten itse niin kuin sait pidettyä
pään kylmänä ja ajatukset kasassa, olisiko sulla niin kuin jotain vinkkejä siihen, että kannattaako lähteä hiihtolenkille tyhjentää päätä vai niin kuin minkälaisia semmoisia niin kuin yksilön tämmöisiä elämänohjeita, tämmöistä käsittelemiseen? Osaisinko mä nyt tuohon sitten mitään semmoista kokea sen kummempaa sanoa, että tietysti kun on oppinut, lähtenyt vaatimattomista oloista liikkeelle, niin mä oon tästä tainnut joskus toistaa, varmaan jotkut tätä kuuntelee ja on mun juttuja kuunnelleet ennenkin, niin on aina sanonut, että Eurooppahan menee tällä hetkellä liiankin korkealla tasolla, että meidän elintaso ei tule tästä enää nousemaan. Ja vähän voi sanoa niin, että pitäisi oppia tyytymään vähän vähempäänkin, niin sanotusti. Ei saa se pikkuasioista nillittää. Meillä on velvollisuuksia, eikä vain sitten niin olemme saamapuolella koko ajan. Joskus tuntuu nykyään niin, että kaikki on saamapuolella, ja miksei tätä ole hoitanut kunta, ja miksei tätä ole hoitanut valtio, ja niin edelleen. Kyllä se on kuitenkin yksilön hoidettava ne omat asiansa hyvin pitkälle, miten se homma menee eteenpäin. Että nyt mennään tällä hetkellä ehkä pikkasen liikaa väärään suuntaan. Eli ei se yhteiskunta pysty kaikkea hoitamaan. Että. Kyllä, ja toki niin kuin oma suhtautuminenhan on aina sille, että asioihin voi vaikuttaa, tai tavallaan siihen, että miltä ne tuntuu, että asioita voi katsoa niin kuin joko aina niiden ongelmien ja ärsyttäviä ja satuttavia asioiden kautta, tai sitten koittaa keskittyä niin kuin niihin hyviin asioihin, mitä kuitenkin aina tilanteesta kuin tilanteesta niin yleensä voi löytää. Kyllä se positiivisuus on peli, mitä se yrittää pistää kaikkien asioita ja löytää niitä positiivisia asioita, että muuten se menee tosiaan niin kuin tosi, saattaa ruveta käymään hermojen sun muiden päälle ihmisillä, että positiivisuutta. Kyllä. No kriiseistä sitten ihan toiseen puoleen, niin tuleeko sulla niin kuin mieleen uran varrelta jotain semmoisia niin kuin oikein hyviä onnistumisia tai semmoisia niin kuin tilanteita, mitkä niin kuin on jäänyt mieleen, että se meni nappiin? No kyllähän tässä nyt voisi ensimmäisenä sanoa tämän rentan, että kyllähän tämän kasaaminen ja pystyttäminen ja tämä, niin onhan tämä mennyt nappiin. Ihan kai sanotaan, että jos lähdetään lähes nollista liikkeelle ja 6 vuoden päästä yhtiön liikevaihto on reilusti lähempänä 300 miljoonaa kuin 200 miljoonaa, niin kyllä sinne jotakin on tehty oikein. Kyllä, eli se jää niin kuin tavallaan sulle päällimmäiseksi. Ja tulkitsenko oikein, että sulla on niin kuin myös sisällä tunne, että tähän on niin kuin hyvä päättää, hyvä lopettaa niin kuin tämä aktiivityöura? No kyllä, sillä lailla varmaan voisin sanoa, että on varmasti ihan hyvä. Sanotaan, että ei jää viimeiseksi työksi semmoinen, joka on mennyt penkin alle ja niin edelleen. Että okei, silloin kun tähän pääsin mukaan, niin lupasin olla noin 3-4 vuotta mukana, no 6 vuotta tässä nyt meni. Homma on ollut mielekästä ja hienoa ja niin edelleen, ja on tosi hieno onnistuminen, ja kyllähän tuossa niin kuin sanotaan, olen 2 kertaa joutunut työpaikkaa hakemaan, molemmilla kerralla on päässyt, muut asiat on aina vaan pyydetty, niin jostakin se kertoo siitä, että on osannut hoitaa hommansa niin, että on semmoinen hyvä tuntuma ollut ihmisillä kaverista, että on aina tarjottu uutta ja parempaa tai jotakin muuta hommaa, että sellainen hyvä mieli, että on osannut hoitaa hommansa niin, että on kelvannut. Kyllä, siitähän se kertoo. Onko sulla jotain semmoisia ihmisiä jäänyt mieleen uran varrelta? Joko siinä, että oikein hyvässä tai no toki pahassakin, ei ole tässä tarkoitus ketään lähteä haukkumaan, mutta semmoista mieleenpainuvaa niin kuin henkilöä tai persoonaa, joka sun työuran varrella olisi vaikuttanut paljon? No kyllähän mä tuossa nyt jo yhden, sanotaan ehkä Suomen ja melkein Pohjoismaidenkin merkittävimmän konevuokraosalan ihmisen mainitsinkin, eli kyllähän Torjoon Erkki oli vahvasti mukana A-elementin rakennusmiehessä ja kokos Ramirentin, ja sitten kun siirtyi kauppaneuvokseksi ja oli vähän aikaa jossakin muissa hommissa, niin lähti vielä mukaan hallitustyöskentelyyn tähän rentaankin, että kyllähän Erkki on tämän alan yksi grand old man, joka tietysti on jäänyt mieleen. Okei, sanotaan persoonia Rami Rentin ajoilta, niin Ferenekser Reijo, alalle palkanut ihminen, minut ja hänen kollegansa Nyssölä Jorma on ollut yksi persoona alalla, sitten tämä meidän nykyinen konsernijohtaja Aulasmaan Kari, että kyllähän tässä niin kuin voisi sanoa niin, että nämä on niitä niin kuin omaan uraan vaikuttaneita ihmisiä hyvinkin pitkälle. Että. Onko jotain erityistä, mitä olisit näiltä herroilta oppinut tai itselle niin kuin
omaan toimintaan tavallaan saanut eväiksi? Joo, no, nyt voisin sanoa kaksi semmoista lausetta, mitkä mun alaiset on kuullut miljoona kertaa, että ne varmahan saa sarven ottaa, kun mä nämä sanoin, mutta Ferenczi Reijo sanoi aikoinaan aina silloin, kun on hänen kanssa lähes 25 vuotta sitten touhattu, niin muistakaa pojat, että ei ne suuret lupaukset, vaan että ne pienet pidetään. Ja toinen sitten vielä semmoinen, että muistakaa myös se, että kaupan himo on kallis himo. Ja edelleenkin mä väittäisin, tuo jälkimmäinenkin on semmoinen, että tällä alalla ehkä ei kaikki ihan tätäkään asiaa muista. Kyllä siellä on sellaisia hinnoitteluja välillä, että siis on järjen kanssa mitään tekemistä, mutta vuokraaminen on semmoinen vähän erilainen ala kuin myyntiala, että se yksittäinen hullu hinta ei kaada mitään asioita, mutta kuitenkin te järki välillä meinaa loppua. Niin, ne lupaukset pitäisi tosiaan toteuttaa. Haluatko sä palastella vielä noita vähän, niin kuin, että mitä ne on sun työssä sitten tarkoittanut, noi ohjenuorat käytännössä? No joo, siis sanotaan, kyllä se järki pitää sinne hinnoittelussa pitää mieleen, että jos hinta menee sille tasolle, että se tuo sulle miinusta, niin onko sinne mitään järkeä? Siinä pitää olla tosi hyvät perustelut, että semmoiseen kannattaa lähteä. Sen pitää perustaa johonkin sitten, että se tekee jotakin muuta kautta sitten, niin kuin se olisi lainausmerkiksi markkinointikulu tai jotenkin näin ajatella, mutta kyllä. Ehkä toi, niin kuin toi ensimmäinen, että musta niin kuin se, että ne lupaukset, mitä annetaan, niin ne pidetään. Eli ei luvata semmoista, mitä ei pystytä pitämään. Sillä se luottamus luodaan asiakkaisiin, jotka sen luottamuksen tarvii, koska asiakkaat on kuitenkin se, joka kaikkien alojen, oli se sitten konevuokraus tai joku muu vuokraus, niin palkat maksaa. Näinhän se on. Itse kukin voi miettiä, että minkälaista palvelua missäkin paikassa saa, niin kyllä ne paikat, mitkä sen palvelu hoitaa tyylikkäästi ja toimitukset ajallaan, niin ne muistetaan ja sitten ne menee negatiivisen kautta ne, jotka ei sitä hommaa hoida kunnolla. Kyllä, ja itse asiassa se on tutkittu niin, että tämmöisestä niin kuin negatiivisesta kokemuksesta, niin siitähän kerrotaan niin kuin paljon todennäköisemmin kuin hyvästä. Että ihmiset on vähän niin kuin, että jos ne saa hyvää palvelua, niin sen pitää olla niin kuin oikein erinomaisen loistavaa palvelua, että siitä niin kuin tulisi mainittua. Mutta sitten jos saat huonoa palvelua, niin siitä on paljon, paljon helpommin kerrotaan tai kavereille tai kirjoitetaan negatiivista palautetta vaikka internettiin nykypäivänä, niin se on niin kuin semmoinen ihmisluonto, että jos petät esimerkiksi lupaukset, niin sillä on kyllä sitten pitkät jäljet yleensä. Tai näin mä ainakin sen olen kokenut itse. Kyllä se suunnilleen näin menee. Joo, lupausten pitäminen, niin sehän on ollut niin kuin Rentalla ytimessä tässä filosofiassa slogania myöten, että luottamuksen arvoisia ammattilaisia, niin miten sä oot kokenut, että minkälainen merkitys sillä on ollut niin kuin Rentan tekemisessä käytännön tasolla, vaikka sieltä sun omasta positiosta käsin, että sanoit, että ei pidä luvata sellaista, mitä ei voi sitten pitää, niin miten tavallaan pidetään hommat sillä lailla näpeissä ja asiakkaat tyytyväisenä niin, että pystytään pitämään ne lupaukset? Kyllä se menee, mä sanoisin edelleen tämä nyt taas, että menee siihen suuntaan, että se kaveri, joka siellä tiskin takana sen lupauksen antaa tai myyjä, niin se on itse sitä niin kuin vastuussa, eli ei sen tarvitse keneltäkään kysyä eikä tukeutua mihinkään, se vaan se itse tietää sen, että onko se mahdollista vai eikö se ole mahdollista, että on se tuntuma olemassa siihen asiaan. Ja sitten se voi ottaa siihen aikaa ja luvan selvittää, että onko se mahdollinen se aikataulu vai eikö se ole mahdollinen, saadaanko kuljetusliikkeet, saadaanko systeemit ja niin edelleen. Niin se on semmoinen, sanotaan, hänen menee niin kuin yksien käsien kautta, että ei ole kovin paljon semmoisia väliportaita ja organisaatioita, jotka siihen voisi vaikuttaa. Totta kai siihen vaikuttaa kuljetusliike ja hänen lupauksensa sitten ja niin edelleen, että kaikkeahan ei voi sitten kumminkaan ottaa, joku muu voi pettää ja välissä, mutta kuitenkin, että se on niin kuin vastuu, kun vastuuhan on itsellään, niin kyllä hän ei lupaa yleensä sitten silloin semmoista, mitä ei pystytä pitämään. Eli pitää olla rehellinen niin kuin myös siinä, että mikä on niin kuin mahdollista. Kyllä, juuri näin. Joo. Ootko itse oppinut jotain niin kuin, tavallaan ihmisten johtamisesta, alaisten oman organisaation johtamisesta? Sä kerroit, että luottamusta pitää antaa, mutta jotain semmoisia oivalluksia sieltä matkan varrelta tuleeko mieleen?
mikä olisi vaikuttanut, muuttanut vaikka omaa suhtautumista tai toimintaa? Niin kyllähän tämä niin kuin on muuttunut enemmän siihen suuntaan edelleenkin, että semmoista patruunamentaliteettihän ei enää tänä päivänä päde, vaan kyllä se menee sieltä niin kuin tosiaan ihmisten kautta ja ihmisten pitäisi saada vaikuttaa omiin asioihinsa. Mutta sanotaan näin, että meillä on loistava tiimi ollut tässä tätä rakentamassa ja systeemeitä, mutta tekisi mieli sanoa, että jopa tässä 6 vuoden aikana, niin kuin mä olen ehkä palkannut 100 ihmistä tässä töihin tai ollut mukana prosessissa, koko ajan se saatavuus ja se ammattitaitoisen saatavuus ja vaikeutuu tällä alalla, että joku paikka, jonka saattaa sitten saada vaikka nyt 15 hakemusta ja sitten kun lukee, niin siellä on semmoisia, sanotaan nyt 30-ikävuotoihin asti olevia kavereita, joilla on niin kuin 20 kappaletta eri työnantajaa. Eli on tehty niin pätkätöitä, että ei tahdo enää uskaltaa semmoista kaveria ottaa, jos se missään hommassa on viihtynyt 3 kuukautta tai maks 1,5 vuotta kauempaa. Niin se on kumminkin se kouluttaminen ja tämmöinen on maksaa ja on raskasta sille organisaatiolle, jonka se kaveri tulee, niin työsitoutuminen ehkä ei ole tänä päivänä sitä, että odotetaan, että pitäisi olla töissä aina hauskaa ja kaikki pitäisi olla aina kivaa, mutta kun se ikävä kyllä vaan ihan näin se ei ole, että aina on niitä huonojakin päiviä, homma kuin homma, että senkin pitäisi pystyä kestävää. Kyllä. Ainahan se ei tietenkään ole niin kuin välttämättä sen ihmisen vika, että nykytyömaailmassa myös on paljon tämmöisiä pätkätyösuhteita, mutta tuo on ihan oikeasti hyvä pointti, että sitä voi miettiä niin kuin senkin kannalta, että minkälaisen kuvan sitä CV:hen niin sanotusti maalaa, jos kauheasti pomputtelee paikasta toiseen. Mutta tästä tuleekin mieleen kysymys, että onko jotain, mitä sun mielestä konevuokrausala voi, ja ehkä rakennusala, jos se laajennetaan koskemaan sitä, niin voi tehdä, että siitä tulisi houkuttelevampi, saataisiin sitä hyvää aineesta. Kyllä varmaan, ja muista tuossa tämmöinen kuin konepäällikköporukka, joka kokoontuu kerran 2 vuodessa, ja on tämmöinen konepäällikköyhdistys oikein, niin hehän ovat ajamassa tällä hetkellä tuonne koulutusrintamalle tämmöistä niin kuin ammattikouluihin tämmöistä niin kuin rakennuskonekoulutusta, joka on mun mielestä niin kuin ehkä voisi sanoa, että yksi parhaita, mitä mä oon pitkään aikaan kuullut, koska mä oon viisastellut tässä vuosien varrella, ne mopopojat, joita poliisit tuolla, ikävä kyllä välillä poliisit eivät, kun katsoo liikaakin jahtaa, niin niitä ei enää kohta ole meillä. Ne on ollut meille hyviä työntekijöitä, jotka on pienestä pojasta asti oppinut rassaamaan koneita ja niin edelleen. Ne vähenee koko ajan. Me tarvittaisiin uutta työntekijäkaartia ja se olisi hyvä, kun siellä löytyisi ihan oikein oma koulutus, että ei ole niin kuin autoasentaja tai joku muu. Nämä on erilaisia nämä vehkeet ja niin edelleen. Se vaatii erilaista ammattitaitoa ja osaamista. Niin se oli tuossa viime syksynä, kun oli nämä kokoontuminen, niin siinä tuli tämmöinen esitys, että semmoista ne ajaa eteenpäin. Mä pitän sitä niin kuin pitkään aikaan semmoisena tosi hienona keissinä tästä eteenpäin, että jos semmoinen saataisiin läpi. No niin, jos siellä on joku, joka kuuntelee, jolla on jotakin vaikutusvaltaa tähän asiaan, niin ei muuta kuin ottaa siitä korvan taakse ja ajaa tätä projektia. Kuulostaa munkin mielestä oikein niin kuin järkevältä hommalta, että sitä on aika paljon tuossa aikaisemminkin tullut vastaan, että kun tähän konevuokraukseen niin ei koulutusta, sopivaa koulutusta ole käytännössä olemassa ollenkaan, niin pieni puute siinä. Kyllä. No mitäs nyt sitten seuraavaksi? Eläkepäivät sulla koittaa ihan kohta puoliin. Mitä meinaat alkaa elämässä touhuamaan? No tietysti varmaan tulee iso muutos siinä mielessä, kun on lähes ollut 35 vuotta 24/7 tavoitettavissa. Ja puheluja on tullut 50-100 päivässä ja niin edelleen. Ja puhelinliikenne tulee kyllä hiljennemään, niin kuin voisi sanoa, totaalisesti. Niin on suuri muutos, mutta kyllä se on tosiaan, niin kuin sanoin, nyt ehkä tämä kuntourheilukin on tässä viime vuosina, mitä vanhemmaksi on tullut jäänyt vähemmälle, nyt pitää panostaa sille puolelle lisää. Sitten niin kuin tuossa alkuvaiheessa todettiin, niin sieltä maalta kun on lähtöisin, niin kyllä mä varmaan löytää meikäläisen aika usein tuolta metsässä moottorisahan tai raivaussahan kanssa
mennä hoitamaan niitä ränsistyneitä metsiä, jotka on jäänyt hoitamatta tämän toisen työn takia. Niin voisi sanoa, että ne on ehkä ne semmoiset, missä tykkää istua joskus kahvilla ja nuotiolla ja sahata vähän ja taas istua kahvilla ja nuotiolla. Tai sitten tämä hiihteleminen täällä tai sitten kesällä moottoripyöräily on tullut harrastettua, mutta välillä tosiaan tuntuu, että on maksanut vaan vakuutusmaksuja, kun ei ole kerinyt pyöräilemään kesälläkään. Että kaikkea tällaista. Katsotaan nyt sitten, mitä se tulee tuo eteenpäin. Kuulostaa hyvältä. Meinaisitko vielä osallistua jollain lailla työelämään tai johonkin järjestötoimintaan tai muuhunkin, vai meneekö niin kuin metsä edelleen? No, kyllä metsä menee nyt edelleen, mutta katsotaan, eihän se tehdä sitten, jos aika rupeaa tulemaan pitkäksi, että johonkin penkkiurheiluahan tulee harrastettua ja niin edelleen, mutta ymmärtäänkään tässä vaiheessa kyllä ryntäämässä mihinkään järjestötoimintaankaan mukaan. Aikoinaan poikia, pojat, kun harrasti kaiken näköistä urheilua sun muuta, niin on ollut urheiluseurossa sun muissa aika laillakin joutunut toimimaan, niin en mä nyt ainakaan vielä ole kyllä ryntäämässä sinne päin, että kyllä mä nyt ehkä ensin katoja viheltelen vähän aikaa, että miten tässä saadaan aika kulumaan. Ja sitten on tosiaan kaiken näköistä remonttihommaa löytyy tietysti, kun on mökki olemassa ja niin edelleen, niin ei nämä mikään ole vielä valmiita, niin kuin on todettu, että ne vain vaatii jotakin, niin kaikkea tällaista. Ja sitten tietysti lapsen lapsiakin on 4 kappaletta, ja kun niistä kyllä 3 asuu tuolla Ruotsin puolella, niin sielläkin on vähän liian harvoin ehditty käydä, niin ehkä nyt sitä pystytään tiivistämään sitten sinnekin suuntaan ja niin edelleen. Kyllä. Eli seuraavan kerran sitten, kun tuut rentällä käymään, niin se voi olla asiakkaana hakemaan jotakin konetta johonkin. Kyllä se näin, joo, kyllä näin se periaatteessa varmasti menee, että jotakin alipaineista ja tullaan hakemaan, kun takka pitäisi vaihtaa. Niin Hei. Tämä on ollut mielenkiintoinen keskustelu, monenlaista näkemystä tässä tullut ainakin itselle, niin ennen kuin päätetään podcasti, niin haluatko lähettää terveisiä työkavereille tai asiakkaille tai muille kuuntelijoille tässä vaiheessa? Joo, tietysti kaikille asiakkaille, joita tässä on 35 vuoden aikana tavannut ja nähnyt ja tehty, niin kiitokset. Asiakkaat on kaikki ollut ihan miellyttäviä ja niin edelleen, että homma on mennyt hienosti. Samaten työkaverit, joita on tosiaan aika laajalla rintamalla. Tämä on suht pieni ala kumminkin, että tässä melkein kaikki tuntee toisensa. Niin kaikille työkaverille kiitokset, että hommat on mennyt hienosti eteenpäin. Ja oikeastaan ehkä pitäisikö päättää loppusanoiksi, että kun kaikki tekee omat hommansa ja keskittyy omiin hommiinsa niin hyvin kuin osaa, silloin kaikki hommat rokkaa eteenpäin ihan hienosti, että kaikille semmoista hyvää jatkoa ja semmoista. No niin, siihen on oikein hyvä päättää. Minä kiitän tästä keskustelusta ja toivotan sulle, Juhani, erittäin lepposia ja mukavia eläkepäiviä ja liukkaita latuja.